Mikä sinä nyt olet? Olen pieni musta sadepilvi tietysti. Hassu karhu. Suuntaisitko minut nyt pesälle? Varovasti. Pidä kiinni. Joo. 4, 3, 2, 1. Pienoinen olen mä pilvi, taivaalla hiljaa kun pisaroin. Pienoinen olen mä pilvi, huomata ethän sä mua voi. Tiedäthän sen, ettei pilvi koskaan voi maistaa se hunajaa. Minä taivaalla vain liitelen ain, pilvi on pienoinen vaan. Risto Reipas, mehiläiset taitavat epäluulostella jotakin. Ehkä luulevat hunajavarkaaksi. Ehkäpä niin, mehiläisistä kun ei tiedä. Voi pienoinen olen mä pilvi, taivaalla hiljaa kun pisaroin.